Terve, terve. Torstaipäivää vietellään. Ruvettiin tekemään vähän... Tuli nää kunnon pakkaset, niin... Pystytään nyt tekemään sit vähän näitä pehmeämpiä mestoja. No sit taas pitkästä aikaa. Ja... Metsäpäähän nyt ei oo oikeastaan mitään ihmeellisempää tapahtunut muuta kuin että tuo työmaito nyt riittänyt ihan hyvin onneksi. Pikkujoulut oli viime viikon perjantaina. Hyvin meni. Ainoa mikä nyt vähän naurattaa. En oo nyt hakenut rokotetta vielä, mutta kai se tarvii tossa jossain vaiheessa hakee, mutta joo, mä kävin koronatesti sen pikkujouluun ja negatiivinen tulos tuli, niin pääsin osallistuu sit tsempaloihin. Ja sellaista. Nyt on ollut esillä nyt oikeastaan viikko, nyt on pauhattu ministeri tai pääministeri meidän ihanan Sanna Marinin baarireissusta. Mä tähän kyllä pääministerinkin tarvii normaalia elämää viettää, mutta en... Jos hän on se pesti ottanut vastaan, niin kyllä se nyt tarttis sen mukaan sit elää, millain pääministeri vaatii. Että mä en tiedä, millain pääministerikäytökset mitä vaaditaan. Ehkä sen näkee siinä, että ei noin nuoria kottaraisia tollaiseen virkaan voi. Ei se vaan, siitä ei tule lasta eikä paskaa. Et eikä se, mä en tiedä, onko se ainoa syy, minkä takia se siinä hommassa on saanut jatkaa, että se on jonkinnäköinen johonkin muihin tuo ministereihin verrattu, niin. Mut en pysty ymmärtämään. Eikö se saatana kalkkunataju lähtee vittuun sieltä pääministerin paikalta. Koko ajan tulee kohu perään. Ilkka Kanerva laittoi yhden julkisuuden kottaraisen viestin ja muutama hassu viesti takia, kun vonkas pilluu tekstiviesti kanssa, niin ei auttanut muu kuin irtisanoo tai ottaa lopputili, pyytää ero. Ja tää saatana tahvo on ollut kohusta, jos toisessakin ihan jatkuvaa syötöllä. Ja tää ei jumalauta. Ja sitten on toinen pelle, tämä saatana yliviikari tonttu. No sanotaan, että ne rahat on mennyt kyllä ihan hyvää käyttöön, jos se on kaiken maailman parturiin ja turpaverkki on tarvinnut laittaa edustuskuntoon edustustehtävissä, niin sanotaan, että kyllä meikillä saa siitä kottaraisesta kyllä ihmeet aikaiseksi. Se on kyllä sitten semmoinen rupikonna, että tuo ei hyvää päivää. Jos tollaset satanat talitintit johtaa tätä hallitusta tai tätä Suomen taloutta, niin ei sitä nyt kauhean paljon tarvii ihmetellä, minkä takia talous on päin helvettiin. No, lukeeko se sitä saatana satukirjas, oiko runoi, mitä vittua se lueskelikaan. Hoho. Joo. Tosiaan, nyt mentiin vähän sivuun koko metsäaiheesta. Mutta näihin palatakseni, niin vähän on huonolaatuista tää mänty täällä.
vittuu tämä nyt puitkusta, vaan nuo puitkusta. Vittuja sitten. Muuta tosta. Joo, vähän huono laatusta. Mänty täällä on, ettei kauhean suoraa kohtaa puusta kyllä löydy. No isommista männyistä mitä tuolla on, mutta tää reunaura niin on vähän tämmöstä koivupuskaa. Muutama kohta vähän on jopa niinku pehmeäkin, että ihan hyvä, että tätä koivua nyt täältä tulee, niin saa tota latvaa ja oksaa hyvin alle, kun tuo koivu nyt kuitenkin sen hyvin kantaa. Suoraa kohtaa metriäkään tässäkään. Nyt kun tätä IPC on käyttänyt tässä nyt muutama kuukauden, niin kyllä se koko ajan paremmin käteen osuu, että se on kyllä ihan, se on ihan hyvä lisävaruste, ei voi kyllä moittia. Nyt täällä oli tällä ja viime viikolla oli 20 yli 20 asteen pakkasia ja mulla on itsellä hiasessa, mulla on 100 litra moottoriurea säiliö, että ei tarvii koko aikaa millään kannujen kanssa pelata. Piti ajaa auto viikonlopuksi sisällä sulamaan, mutta ei, se unohtui sitten siinä pienissä maisteissa tuli oltua. Niin tai no ei nyt maisteetakin jäänyt ajettua autotalliin, mutta sitä unohtui. Ja rupesi sitten sitä sulattelemaan, kävi hakeessa tuo lämmittimet, että saisi niinku hiasen takaosa pysyy lämpimänä. Ja olisiko se 4-5 tuntia siinä nyt sit ollut se lämmitti siellä? Olisiko puoli senttiä sulanut se moottoriurea pinta siitä? Et nyt sit kannetaan kannujen kanssa sitäkin. Mä en tiedä, tarvitsisi oikein tutkia jonkun, kun näitä kaiken maailman tutkijoita tässä maailmassa nyt tuntuu olevan kaikessa turhassakin. Kun se pitäisi maailma pelastaa ilmeisesti senkin tökötin, että kuinka paljon se tulee. Meillä on nyt ollut vähän helvetisti ongelmia se moottoriureja kanssa, koko ajan joku paikka paskaan ja koneet on kähkösellä huollossa. Tänään taisi mennyt viimeisen kerran nyt ajokone sen asian takia, että moottoriurea tökkii ja sit se lyö se saatana kellosin käyntiin. Et sitten kun kellos tulee aika täyteen, niin koneesta hävii tietty määrä tehoja vai pysähtyykö se sit vallaan. Et ei kun sillain se oli, että se pysähtyi vallaan. Ja niin, että kuinka paljon se moottoriureja, kuinka paljon se tulee maksamaan ja kuinka paljon se tätä maailmaa säästää, kun tuossa laveteilla suhaillaan pitkipoikin korjaavoit ja sitä kuitenkin ulasooriikin niin rekka kuitenkin tuo sitä ja mun mielestä, tai no polttoaine ja kulutus ei ole vähentynyt, mun mielestä päinvastoin lisääntynyt näissä koneissa vuosien varrella, vaikka se koko ajan pitäisi pienentyä, mutta en mä ole vielä yhtäkään sellaista koneita, ja kun uusi koneella tullut, niin kyllä se on aina lisääntynyt se polttoaineen kulutus.
Tietysti mottiin kohdalla se tarvii tietysti mitata, mut siinä olisi ihan hyvä tutkimisen paikka, että kuinka paljon tämä ihmeaine tätä maailmaa pelastaa. Aivan täyt pelleily. Koko saatana moottoriure. Lisää kustannuksia, lisää töitä, lisää korjauksia. Ja tää plantaasi ei kyllä tasatarkkaan yhdellä saatana moottoriurealla pelastu, mikä on kyllä aivan pelleily. No, ei sekään meikäläisen pärmätyksestä auttaa. Itsenäisyyspäivää vietettiin. En juhlinut millään lailla. Sanotaan, että sotaveteraaneja kunnioita enemmän kuin laki sallii, mutta nykypäivä Suomen itsenäisyys, mitä se niin kuin mahtaa todellisuudessa olla? Suomi ei paskan vertaa enää itse omista asioista. Siellä on Marinit ja nämä dorkat, saatana EU, muiden pölhöjen kanssa myytä Suomen niin halvalle. Täällä ei päätetä valtaa enää vittu yhtään missään. Niin millain, ehkä sitä vanhaa itsenäistä Suomea mä voin juhlia, mutta en mä tätä nykypäivä pelle Suomea kyllä juhli, en millään tavalla. Millään tavalla tuo haistakoon vitu koko eduskunta mun puolesta. Ja nää vihreät tarttis... No, en nyt viitti sanoa mitä tuli mieleen, mutta... Joo. Sitä mä oon ihmetellyt nyt, kun nää kova pakkaset on ollut, et eikö se elokapina tonttu ja kannattais nyt mennä jäädyttää se perse nyt se Mannerheimitia, niin pääsis niistäkin vammaisista ero niin yhdellä kertaa, että tuo, mitä siinä oli, että niitte siitä elokapina tonttuilus, kun ne siellä Mannerheimitialle pitkin Helsinkiä, missä kaikissa paikoissa ne sitä nyt sitten teki, ne. Oliko se 360,000 euroa tuli maksamaan? Niin ihan semmonen kiitettävä summa voisi sanoa. Ja nyt on ollut aika paljon esiltua täällä päin, tai no on se nyt ollut näissä Iltalehdissä ja Iltasanomissa Kankaapää terroristi epäilty. Tai epäilty, niin no kyllähän ne sieltä oli vissiin kaiken maailman tököt, ei vissiin löytänyt, mutta mä sitä vaan rupesin tuossa miettimään yhden kaverin kanssa, ketä ne niillä olisi niinku läjäyttänyt hengiltä. Et jos ne olis pläjäytellyt noit mitä nää nyt on, nämä turkki, no Mehmetit ja nämä, niin en mä tiedä voiko sitä terroristiksi sanoa, eikö se on mun mielestä kansallinen ja mun mielestä saattaa kunniapitali. No ei, no on niitä tietysti normaaleja hyviä ihmisiä niissäkin, mutta nää ketä ei suostu Suomesta lähteä ja on karkotuspäätöksen saanut, niin jos ei suostu lähteä, niin annetaan vähän vauhtia. En nyt itse kuulu minkään maailman järjestöihin, enkä ole natsi, enkä muutakaan. Että millais se meni, että suosis suomalaista pakolaista. No ei, se oli huono. Huono viitta, no ei. No, vitsi.
Joo, seuraavaksi tulee taas sit, nyt tulee sit pisin työmatka. Meikäläisellä varmaan vähin, no en oo ainakaan 5 vuoteen. Yli 100 kilsaa. Tulisko yli 100 kilsaa? No ei varmaan 100 kilsaa. Mut se on tottunut näihin, sanotaan, että 5 kilometristä 40 maksimissa 50 kilsaa, niin nyt tulee sit siihen nyt jonkin verran lisää, että ei se varmasti, jos joku semmonen, kenellä on normaali joka päivä ajomatka sen, niin pitää ihan höhlänä, että mitä tommosesta ruppei melttoomaan, mutta tuntuu vaan ainakin tällä alku pitkästä aikaa niin kuin vähän hölmöltä lähtee, kun saa 1,5 tuntia ajaa ennen kuin työmaa. Mutta ei siellä nyt ole kuin yksi työmaa, ja tähän loppuvuoteen se on ehkä ihan hyvä, kunhan nyt töitä on, niin sama se sitten vaikka kävis tuo Hornat uutiset. Sielläkin on meinaa joskus käyty. Ja nyt tarkoitan kyseisellä paikkaa Laviaa. No ei. Siellä viime talven oltiin Laviassa, ja se oli se viimeinen 15 kilometrin mettätietä, ja se oli siis niin pitkä se tie, että siihen meni varmaan 1,5 tuntia siihen pelkästään sitä mettätietä ajamiseen. Se kyllä tuntui niin tuo loputtomalta työmaalta, että ei vittu, ei lopu ikinä. Teki mieli jo viikonloppuisikin mennä ajamaan, että se olisi joskus, olisi edes joskus loppunut, mutta kyllä ne nyt sitten tietysti kaikki loppuu. Eilen kävi letkui tekemään tähän koneeseen. Mitä nyt voisi kuvitella, että on yleisimpiä letkuja, mitä nyt tähän voisi, mitä tästä nyt voisi ensimmäisenä mennä. Täällä on nyt pian 1700 tuntia, tästä ei nyt vielä ole niin kuin yhtään letkuu mennyt. Et todennäköisesti nyt kun nämä ilmalämpötilat tässä nyt paljon heittelee, katsotaan rupeeko paukkumaan, mutta ainakin nyt hyväkuntoiset kaikki letkut kyllä näyttää. Sen puolesta ne ei olisi tarvinnut, mutta nyt kun on pikkasen pitempi tuo tuleva työmatka, että jos se nyt on Hornatuutis sit kajahtaa, niin ei tarvii sit ruveta miettimään, että mistä letkupaikasta niitä letkuja nyt tarvitsee ruveta etsimään. Sit kun ei tiennyt mittoi vielä, niin tarvitsi Kähkösen soittaa ja kysyä. Letkujen mitat, eilen niitä sit väsätti. Ja sellainen. Tää olis nyt tämmönen video taas tällä kertaa. Ja sellainen. Tulevat viikon loput. Ja sellaista katsotaan. Moro!